Joo, tässä ei saanut kalastaa kuulumaan. Tää rupes joku tuota mökistä vinkumaan, että liian lähellä on mökkiä, vaikka tuosta tuommoinen 100 metriä tuonne. 100 metrin päässä, et se on mökistä kalastaa. Niin, ja en tiedä sitten missä ne rajat männö. Tässä kuitenkin yllinen veneen väällä männö ja näin, niin sinä nyt 100 metrin päässä tuommoista rannosta oot, niin en tiedä sitten. Tää lähimpähän nyt tuosta kauemmas, niin en minä jaksa aikaa kuluttaa kiistelemällä jonkun patukan kanssa vittu, missä sä kalastat ja missä ei. En tiedä sitten tosiaan, kun minä tuossa liiruttelin tuota suuntaan niin suoraan tuosta. Ja luotasin tuossa samalla, niin äijä huuttaa 100 metrin päästä rannasta, että siinä ei sua ollut. Niin kyllähän minunkin taloaiseni tuota vettävät uistinta ohi ja ovat sanoneet, pitäisikö se minun huuttaa, että hei. Ei siinä saa olla. Vaikka siinä tuommoinen, tässäkinhän mennöi vene tuo reitti, niin sanoi, että työ siitä sua ajoi. Eikä et mulle tulis ainakaan mieleen. Huomenna minä ajattelin, että minä huomenna siirrän tuonne järven puolelle tuos venne, niin siinä on tuossa toisessa piässä koettu haakipaikkoja huomenna ja sitten siirryttäisiin sinne vakiomeistolle tämä vene. Näin. Mutta huomenna minä, no jos keli on hyvä, no tuskinpa tuu huomenna sattaa, niin aloittelen sitten pikkuhiljaa testailemaan näitä heittoperhoja. Että näitähän mulla on vaikka minkä näköistä heittoperhoa täällä, että löytyy. Löytyy sitten kuhaalle, ahvenelle, kirjolohelle löytyy heittoperhoja. Tämmösiä, mutta ne on ehkä sitten parempia. Kun vähän tuo vesi kylmennyt, niin se ottaa se kuhaa paremmin sitten noihin heittoperhoja. Tuossa ihan nättiä on hankkinut tommosia jerkkejä. Mikäs on? Laitettepa tuohon. Tuossa on 2. Mikä olisi näistä teidän katsojien suosikki jerkki väriltä? Onko se 1, 2, 3, 4, 5? Sanottava numerolla. 1, 2, 3, 4, 5. Mikä on teidän suosikki jerkki väri näistä? Mikä olisi? Millä te kalastasitte? Joo, nyt minä tulin vennellä tähän pohjukkaan. Niin nyt kun katsotaan pitemmälle tänne. Siinä on 6,1 metriä. Tuolla asuu kohdalla. 6,6, 6,7. Onko tiellä sitten syvempää kuin? On. 7 on tuu 6,8. No 6,6. Kyllä tiellä yli 6 metriä on.